niin. Näissä on vettä tai mehua. Onko tässä enemmän vai onko tässä enemmän? Vai onko niissä yhtä paljon? Yhtä paljon. Yhtä paljon. Mitäs näin? Onko tässä enemmän? Onko tässä enemmän? Onko niissä yhtä paljon? Ei, tässä on enemmän. Siinä on enemmän. No, hyvä. Se oli ensimmäinen. Sitten näissä ykkönen. Mitäs nää? Toi. No. Onko tässä rivissä enemmän rahaa? Onko tässä rivissä enemmän rahaa? Onko se yhtä paljon? Yhtä paljon. Nyt onko tässä rivissä enemmän rahaa? Onko tässä rivissä enemmän rahaa? Onko se yhtä paljon? Yhtä paljon. Yhtä paljon? Joo. No ne. Rahat pois. Tätä on pitää. Sitten jaetaan keksit. Isin keksi. Isin keksi. Isin keksi. Menikö tasaan? Onko molemmilla yhtä paljon keksiä? Ei, sulla enemmän. Onko sillä enemmän? Joo. Joo. Miten monta keksiä sillä on? Miten monta sulla on? Yksi. Onko nyt yhtä paljon keksiä? Joo. Nyt on tasajako. No niin, hyvä. Nyt saa syödä keksit sulla.